Hei, olen terveysalan lehtori Pia Taurianen Diakista. Puhun tänään eettisestä dilemmasta. Kerron ensiksi eettisestä dilemmasta, tämän jälkeen kuvaan lyhyesti muutaman esimerkkidilemman ja sen jälkeen annan ohjeistuksen, miten eettisen dilemman kanssa työskennellään. Eettinen dilemma voidaan määritellä vaikeaksi moraaliseksi päätöksentekotilanteeksi, kun työntekijä kohtaa eettisen haasteen eli dilemman. Hän joutuu päätöksentekotilanteeseen, jossa hänen on punnittava vaihtoehtoja ja valittava toimintatapansa. Tilanteessa kohdataan epätoivottuja vaihtoehtoja ja ne sisältävät moraalisia ristiriitoja. Näihin ei myöskään ole yhtä ainoaa oikeaa vaihtoehtoa tai ratkaisua. Tällöin yksilö joutuu pohtimaan perustelua, mikä toimintavaihtoehto on oikeampi. Eettisiä dilemmoja ei voida ratkaista, mikäli niitä ei osata tunnistaa. Siksi tarvitaan eettistä herkkyyttä sekä eettistä harkintaa vaativien tilanteiden oivaltamista. Eettiset dilemmat liittyvät usein jokapäiväisiin arkisiin tilanteisiin. Nash on jaotellut dilemmat kahteen eri tyyppiin. Ensimmäisen mukaan työntekijä ei tiedä, mikä olisi eettisesti oikea ratkaisu. Tämä voi tapahtua esimerkiksi tilanteessa, jossa kaksi arvoa ovat ristiriidassa, eikä hän tiedä, kumpi olisi oikea ratkaisu. Toisen tyyppinen dilemma on silloin, kun työntekijä tietää, mikä olisi oikea tapa toimia, mutta hän ei voi toimia tilanteessa eettisesti oikein. Tällainen voi olla esimerkiksi silloin, kun työntekijä joutuu laskemaan työnsä laatua, jotta hän pystyy vastaamaan työnantajansa tehokkuusvaatimuksiin. Nyt kerron kolme esimerkkiä eettisistä dilemmoista. Kestävyysvaje. Suomalaisessa hyvinvointivaltiossa on tulevaisuudessa kestävyysvaje. Ikääntyneiden määrä kasvaa entisestään ja samalla työikäinen väestömme vähenee. Hyvinvointivaltiomme on rahoitettu julkisin varoin, mutta työikäisen väestömme pienentyessä huoltosuhde heikkenee ja samalla julkistalous heikkenee. Ratkaisuksi kestävyysvajeeseen on haettu esimerkiksi eläkeiän nostamista, työttömyyskorvausten keston uudelleenarviointia tai kotihoidon tuen rajoittamista. Moni ei kuitenkaan koe näiden olevan eettisesti perusteltuja ratkaisuja. Irtisanominen. Toinen esimerkki eettisestä dilemmasta on tilanne, jossa esimies on vaikeassa päätöksentekotilanteessa. Hänen tulisi valita työntekijöistään irtisanottavat henkilöt. Tällöin esimies joutuu pohtimaan omaa toimintaansa, valintojaan ja päätöksiensä oikeellisuutta. Ratkaisuun pääseminen ei ole mitenkään yksiselitteistä. Kolmas esimerkki kuvaa tilannetta, jossa organisaation ja henkilökunnan arvot ovat ristiriidassa keskenään. Viime aikoina on paljon puhuttu vanhusten hoivapalveluista ja henkilökunnan määrästä. Henkilökunta haluaisi tehdä hyvää, laadukasta ja asiakaslähtöistä hoitotyötä. Organisaatio tarjoaa henkilökunnan mielestä liian vähäiset resurssit työhön, ja näin he joutuvat laskemaan työnsä laatua. Tällöin on arvoristiriidassa hyvä, laadukas ja asiakaslähtöinen hoitotyö ja organisaation taloudellinen hyöty. Eettisen dilemman kanssa työskentely. Ensiksi, miettikää omaan alaanne liittyvä eettinen dilemma. Kuvatkaa ilmiö tarkasti ja nimetkää, mitkä arvot ovat kyseisessä tilanteessa ristiriidassa. Tämän jälkeen pohtikaa erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja tilanteeseen. Perustelkaa ratkaisuvaihdot esimerkiksi tutkittuun tietoon, kokemustietoon, eettisiin periaatteisiin, aikaisempiin käytettyihin ratkaisuihin, organisaation arvoihin. Pohtikaa myös, tekeekö jokin asia tämän tilanteen erilaiseksi kuin aikaisemmat vastaavat. Viimeisessä vaiheessa on tarkoitus tehdä johtopäätökset. Pohtikaa, mitä seurasi ratkaisuvaihtoehdosta, eli mitä toimistanasta seurasi eettisen dilemman osapuolille. Pohtikaa myös, mitä itse opitte ja miten kuvaamanne eettinen dilemma olisi ehkäistävissä tulevaisuudessa. Voitte myös laatia suosituksen löytämällänne uudelle eettiselle toimintatavalle,
jollei kyseiselle eettiselle dilemmalle ole jo aikaisemmin luotu soveltuvia eettisiä toimintamalleja.